se ei ole aina niin, että lammas nauttii sitä paimentaa. Ei varmaan joo. Ja sitä on myös miettinyt tuosta, että mun mielestä noi koiraharrastuslajit, niin nehän ei saisi olla semmoisia, että toinen eläinlaji niistä joutuu kärsimään. Että sitten taas huomaa semmoisilla tiloilla, millä on niinku oma koira, niin lampaat on tosi tottuneita. Ja sitten ihan kun olisi jo sopineet se koira ja lampaat semmoiset, että kun koira menee tähän, niin lampaat siirtyvät tuonne ja kaikki on ihan rauhallisia. Mutta just se, että jos ne sitten vaihtuu aina ne paimentajat, en sano, ettei niin voisi tehdä, mutta sanonpa vaan, että siinä aika paljon niin pitäisi kehittää sitä toimintaa, jotta varmasti kaikki niin kuin olla äärimmäisen tarkka siitä eläinten hyvinvoinnista. Kyllä. Mäkin olen joskus ollut treenaamassa paimennusta silleen, että me paimennettiin esimerkiksi aamuyöllä aloittaen, koska oli kesä ja oli niin lämmin. Ja ei olosuhteisiin kiinnitetään huomiota. Ja sitten niin eläimiä on oltava riittävästi, että nyt tämmöistä 7 lampaan porukkaa, niin että ei vieraalla koiralla yksinkertaisesti. Tai vieraita koiria voisi tuoda tänne paimentaa näitä, että menisi hankala.